Tervetuloa seuraamaan Lihastautiliiton webinaarisarjan 3. osaa. Tämän iltaisen webinaarisarjan aiheena on kuntoutus. Webinaari etenee sillä tavoin, että ensimmäisenä puheenvuoroon pääsee fysioterapeutti Noora Kärkkäinen. Ja Nooran noin 50 minuutin luonnon jälkeen pidämme 10 minuutin tauon. Ja tauon jälkeen puheenvuoroon pääsee kokemuspuhujat Iita Makkonen ja Heini Björk. Ja lopuksi käsittelemme kysymykset, jotka ovat tulleet chattiin. Ja muistutuksena vielä siis, että se chat-alusta pyörii siellä verkossa koko tämän webinaarin ajan. Ja seuraavaksi puheenvuoroon pääsee fysioterapeutti Noora Kärkkäinen. Tosissaan. Otsikoin luennon aiheeksi liikkumisen ja palautumisen tasapaino lihastautia sairastavilla. Ja valitsin siihen kuvaksi tollaisen, mikä mielestäni kuvastaa aika hyvin sitä, miten vaikea se tasapainon löytäminen voi olla ja miten monta tekijää siihen vaikuttaa, varsinkin lihastautia sairastavilla. Toki kaikilla muillakin, mutta erityisesti sitten lihastaudeissa asiaan liittyy vielä lisää haasteita. Liikkuminen ja kuormitus ja ihan semmoinen niin kuin psyykkinenkin tekeminen, stressi aiheuttaa tietynlaisia fysiologisia vaikutuksia meidän kehoon. Autonomisen hermoston sympaattinen osa aktivoituu, mikä saa aikaan sen, että syke kohoaa, hengitys tihentyy, verenpaine nousee ja energian kulutus koko kehossa lisääntyy. Sitten tukikudoksissa aineenvaihdunta paranee ja myös lymfanestekierto tehostuu. Myös aivoissa verenkierto vilkastuu, otsalohkon toiminta aktivoituu, keskittyminen terävöityy, tarkkaavuus terävöityy ja vireystila kohoaa. Nämä oli siis sympaattisen hermoston aikaansaamia muutoksia kehossa, mikä oli siis osa autonomista hermostoa. Ja toinen osa autonomista hermostoa on sitten parasympaattinen osa, mikä aktivoituu silloin, kun keho palautuu siitä kuormituksesta. Eli vastakohta oikeastaan sille äskeiselle. Eli palautuessa keho ja mieli palautuu siitä kuormitusta edeltäneeseen tilaan. Hengitys rauhoittuu, syke rauhoittuu, verenpaine laskee. Mutta sitten toisaalta ruoansulatuselimistön toiminta tehostuu, eli saadaankin vietyä energiaa sieltä ravinnosta ruoansulatuksen kautta sitten takaisin sinne lihaksille. Tällaisen kuvan lainasin tuolta Ylen tiedeartikkelista, mikä aika hyvin näyttää sen, että miten nämä kaksi autonomisen hermoston osaa toimii toistensa vastakohtina ikään kuin. Molempia tarvitaan. Sympaattista hermostoa siis tarvitaan silloin, kun halutaan toimia aktiivisesti. Täytyy suoriutua jostain asioista. Puhutaan tästä taistele- tai pakene-reaktiosta, mikä on ehkä se luolamiehen aikainen tapa, vaan meillä nykypäivän ihmisillä se tarkoittaa sitten ihan päivittäisiä arkisia toimintoja, missä meidän pitää vähän tsempata, terävöityä, aktivoitua. Ja sitten taas parasympaattinen on sen vastakohta, eli silloin levätään, kerätään energiaa tai keho, lihakset palauttaa energiatasot takaisin. Punaisella tuossa kuvassa näkyy ne, mitkä aktivoituu, kiihtyy ne toiminnot. Eli kun sympaattinen hermosto on aktiivinen, niin mitkä toiminnot siellä silloin tehostuu. Ja silloin ruoansulatus vastaavasti hidastuu. Ja parasympaattisella puolella sitten taas täysin päinvastoin. Eli silloin ne toiminnot hidastuu, rauhoittuu, mitkä vastaavasti tehostuu siellä sympaattisen hermoston puolella, ja ruoansulatus vilkastuu. Näiden välille pitäisi löytää jonkinlainen tasapaino siis. Eli keho kyllä uupuu,
palaa loppuun, jos meillä se sympaattinen hermosto on koko aika vallalla. Se keho joutuu tekemään töitä ja palaa siis loppuun. Mutta yhtä lailla sitten, jos on vallan, vaan se parasympaattinen puoli toiminnassa, eikä sitä sympaattista puolta jouduta ollenkaan ärsyttämään, niin kyllä sitten meidän keho ja mieli yhtä lailla niin kuin heikkenee ja väsyy. Ja näiden välille siis pitäisi löytää sitä tasapainoa. No mä otin tähän seuraavaksi terveysliikuntasuositukset, vaikka niihin liittyy muutamakin iso mutta lihastautia sairastavien kohdalla, mutta ajattelin, että käyn nämä silti läpi. Suositukset on päivitetty vuonna 2020. Aikaisemmin se oli semmoinen piirakkamallinen, josta sitten piti ottaa palasia kerätäkseen sen viikkotason suosituksen siitä liikunnasta täyteen. Nyt se on tällainen pyramidin muodossa oleva kuvio. Ja siinä yhtä lailla nuo suositellut liikuntamäärät on pysynyt samoina, mutta aikaisemmassa suosituksessa että se laskettiin liikunnaksi siihen pottiin, niin sitä piti kertyä 10 minuuttia vähintään kerrallaan yhtä liikuntasuoritusta ikään kuin tai yhtä toimintaa. Kun nyt taas on todettu tutkimusnäytön myötä, että ihan kaikki liike lasketaan siihen liikuntapottiin. Eli jo se, kun kerrankin nouset tuolista ylös, niin kaikki se on kotiin päin ja kaikella sillä on terveysvaikutuksia. Ja uutena asiana verrattuna siihen vanhaan suositukseen tänne on nostettu myös tämä uni, eli myös se palautumisen merkitys näkyviin tänne uusiin suosituksiin. Eli tuolla pohjalla lukee palauttavaa unta riittävästi. Ja mä haluan kyllä ajatella, että se luo sen niin kuin perustan sille kaikelle muulle. Et jos se uni on hirveän huonolla tolalla, se kärsii, niin ei saada niitä sen liikunnan aiheuttamia terveysvaikutuksia edes yhtä lailla sieltä irti. Eli vaikka liikuttaisiin, mutta jos ei palauduta, ei saada riittävästi laadukasta unta, niin ne terveysvaikutukset valuu hukkaan. Se on siellä kaiken pohjalla. No siihen päälle sitten seuraavaksi tulee taukoja paikallaan oloon aina kun voi. Ja tämä voi sitten tarkoittaa ihan toimintakyvystä riippuen mitä vaan. Tämä on soveltavan liikunnan suositus ja oikeastaan se, miten se eroaa niistä muista suosituksista tai terveen väestön suosituksista, on se, että tuolla lukee tuo oma toimintakyky huomioiden tuossa pyramidin sivureunalla. Mutta taukoja paikallaan oloon aina kun voi. Se voi tarkoittaa siis ihan vaikka asennon vaihtoa. Tai tosissaan vaikka sitä tuolilta ylösnousua. Tai sitä, että tekeekin jonkun arkitoimen seisten, jos usein voisi tehdä sen myös istuen, niin tekeekin sen vaikka seisten. No sitten siitä ylöspäin, jo selvästi isompana palkkina, on kevyttä liikuskelua mahdollisimman usein. Ja taas sitten se oma toimintakyky huomioiden, mitä se sitten voisikin tarkoittaa. Ei puhuta vielä mistään sellaisesta toiminnasta, missä hengästyisi selvästi, vaan se voi olla vaikka sitä, että nousee sohvalta, käy vessassa. Tai jollekin se voi olla koiran kanssa ulkoilu, jos on rauhallinen lenkki kyseessä. Tai kaupassa käynti esimerkiksi. Tai jos liikkuu pyörätuolilla, niin pyörätuolin kanssa siellä kotona sisällä liikkuminen esimerkiksi. Siitä sitten seuraava ylöspäin. Siellä lukee rasittavaa liikkumista. Sitä suositellaan tuntia vartti viikossa yhteensä, eli sen sai tosissaan kerätä vaikka parin minuutinkin pätkistä. Tai reipasta liikkumista, sitten tuplamäärä 2,5 tuntia viikossa. Reipas liikkuminen tarkoittaa sellaista liikkumista, mistä syke nousee ja hengästyy, mutta pystyy kuitenkin puhumaan edelleen.
Toki tässäkin taas lihastaudit saattaa olla poikkeus, voi olla, että se puhuminen on vaikeutunut jostain muusta syystä, niin silloin tietysti se ei ole semmoinen sopiva merkki sille liikunnan rasittavuudelle. Ja rasittava liikkuminen puolestaan sitten on sellaista, että hengästyy niin kovin, että on jo hankala puhua. Ja sitten tuolla kakun päällimmäisenä lukee lihaskuntoa ja liikehallintaa 2 viikossa. Sitä ei ole ajallisesti sen tarkemmin määritelty, vaan riittää, että jonkinasteista lihaskuntoharjoittelua tai liikehallintaharjoittelua tulisi 2 viikossa. Liikehallintaharjoittelu voisi tarkoittaa esimerkiksi tasapainoharjoittelua, koordinaatioharjoittelua tai jonkun uuden taidon harjoittelua, sellaista, missä pitää keskittyä miten se liike sujuu, miten sen liikkeen hallitsee. Ja näistä voi sitten todella, jos mietitään niitä lihassairauksia, niin miettiä, että jos se arki on jo todella kuormittavaa, ja vaikka se ihan kotona sisällä liikkuminen saati, että lähtee vaikka postilaatikolla käymään, jos se on jo todella kuormittavaa, niin se voikin yhtäkkiä olla, että se on rasittavaa liikkumista. Ja sitä tuleekin monta tuntia päivässä, niin hups heija ollaankin sitten jo siellä ylikuormituksen rajoilla niin kuin selvästi, jos ei palautumista pysty sitten sopivassa määrin tapahtumaan. Ja sitten voi vastaavasti käydäkin niin, että kun ottaakin siihen sit jonkun apuvälineen käyttöön, niin sitten yhtäkkiä se apuvälineen käyttö tekeekin sen, että ei tulekaan ollenkaan sitä kuormitusta enää samalla tavalla. Eli sitten jääkin taas sinne selvästi, että tarvitsisikin vähän enemmän kuormitusta se keho. Siinä se haaste ehkä piileekin. Ja mä ajattelin, että käydään näitä tässä läpi ja pohditaan vähän, että mitä ratkaisuja, miten sitä kuormitusta ja liikkumista olisi hyvä annostella. Ja miten sitten siitä voi myös sitä palautumista tukea. No sitten tähän. On varmasti hyvinkin selvää, että on täysin yksilöllistä se, mikä määrä rasitusta on kenellekin sopiva. Ja vaan itse voi tietää sen oman sairauden ja sen oman jaksamisen tilanteen. Kukaan ulkopuolinen ei voi sanoa, että no kyllä sinun tämä pitäisi pystyä tekemään. Tai vaikka edes ne terveysliikuntasuositukset ei pysty määrittelemään sitä, että no tämän verran sinun pitäisi pystyä tekemään. Vaan sinä itse tiedät sen, mikä on liikaa ja mikä liian vähän. Asiantuntijat voi kyllä ohjata niiden omien tuntemusten kuuntelemisessa. Ja yhdessä ammattilaisen kanssa voidaan etsiä niitä rajoja, jos itse on vaikea tunnistaa, mutta kukaan ei todella voi niin kuin ulkopuolelta sanoa, missä se raja menee. Ja sitten vielä on otettava huomioon se, että sitä elimistöä kuormittaa myös ihan sen fyysisen harjoittelun lisäksi kaikki muukin elämä. Eli sekä psyykkiset tekijät, esimerkiksi työelämään, opiskeluun liittyvät asiat, tai sitten kaikki muu fyysinen kuormitus, mitä siinä elämässä on. Eli ei missään nimessä kannata ajatella vaan, että se on vaan se joku liikunta, mikä sitä kehoa kuormittaa, vaan ihan se kaikki arkinen elämä. Sitä kokonaisuutta pitää miettiä, miten keho jaksaa. Et jos joskus tuntuu, että no hei, kyllä mun pitäisi vaikka siellä postilaatikolla pystyä käymään, kävellen, ja sitten päivät on erilaisia, niin voi miettiä, että mitkä kuormitustekijät on muuttunut. Onko siellä ihan henkisellä puolella jotain, mikä kuormittaa, tai sitten fyysiset tekijät, mitä on ollut siinä edeltävästi tapahtunut, mitkä kuormittaa. No sitten, jos mä kävisin vähän läpi, että miten kuunnella sitä omaa kehoa. Milloin on ehkä tullut rasitettua itseään liikaa? No, ensinnäkin se, että jos se päivittäinen elämä vaikeutuu entisestään. Ajatellaan siis, että kun on lihassairaus, todennäköisesti siinä arkisessa elämässä on joku haaste jo valmiiksi olemassa, niin se vaikeutuu entisestään, jos on rasittanut itseään liikaa.
Toki jos ajatellaan, että on tehnyt jonkun treenin tai jonkun muun fyysisen suorituksen, niin toki siitä saa olla väsynyt ja voi olla vähän voimaton olo, mutta kyllä ne voimat pitäisi olla palautunut sitten vähintään seuraavana päivänä siitä rasituksesta, tai ainakin lähes palautuneet. Eli ei pitäisi mennä monta päivää sitten siellä, että no enpä oikein pääse sängystä ylös, kun tuli silloin rasitettua itseään niin kovin. Toki siis ylilyöntejä voi sattua, ei se ole vakavaa, maailma ei kaadu siihen, mutta niistä sitten vaan otetaan opiksi, että ensi kerralla tietää, että hei, no se mun raja olikin siellä, että sitä en pystykään tekemään. No sitten jos on univaikeuksia, niin se voi kieliä siitä, että tulee rasitettua itseään liikaa. Ja tämä nyt siis univaikeudet ehkä liittyy siihen, että jos tulee silleen kroonisesti rasitettua itseään liikaa. Eli se uni kärsii. Tai sitten voikin olla toisinpäin, eli onkin jatkuvasti väsynyt. Aikuisella normaali yöunen määrä on 8-10 tuntia. Ja jos sen nukkuu laadukasta yöunta, se pitäisi riittää. Eli sit jos tuntuu, että se ei riitä, haluaisi nukkua vielä enemmän, tarvitsee unta vielä enemmän, niin sitten taas voi miettiä, että no, tuleekohan sitä päivittäistä kuormitusta liikaa. Ja tämä pätee ehkä vähän samaan, että ei semmoinen yksi joku harjoituskerta, yksi voimakas rasituskerta, se ei vielä siihen väsymykseen tällä tavalla vaikuta. No sitten keskittymiskyky ja muisti voi heiketä ja mieliala madaltua. Tämäkin on semmoista, että jos on niin kuin jatkuvasti sitä ylirasitusta, niin se vaikuttaa sitten myös jo sinne aivojen toimintaan, koska ne aivotkaan ei pääse palautumaan siitä kuormituksesta. Se sympaattinen hermosto vilkkuu siellä punaisella koko ajan eikä pääse tilanne nollaantumaan niin sanotusti. Ja sitten yksi on tämä kivut, mistä puhunkin vähän enemmänkin vielä tässä lisää. Toki joku rasitus, fyysinen harjoittelu voi aiheuttaa kipuja, mutta ne kivut ei saisi häiritä sitä päivittäistä elämää. Eli samalla lailla kuin se väsymys, rasituksen aiheuttama väsytys ei saisi haitata niitä arkitoimintoja, niin myöskään ne kivut, mitä se rasitus on ehkä aiheuttanut, niin ei saisi haitata niitä arkitoimia. Jos tuntuu, että ei pääse tuolilta ylös, kun reidet on niin kipeät jonkun treenin myötä tai jonkun kävelylenkin myötä, niin kyllä se sitten on ehkä ollut vähän liikaa. Eli viimeistään 1, maksimissaan 2 päivää saisi mennä, niin sitten se taas arki pitäisi sujaa kuten ennenkin. Eli kivut eivät saisi olla niin kovat. Nostan tähän esiin myös tämän normaalin harjoittelun, liikunnan aiheuttaman tämmöisen kivun, lihaskivun, mistä käytetään tätä DOMS-lyhennettä, eli Delayed Onset Muscle Soreness. Eli se on se semmoinen, kaikki varmaan jollain tasolla tietää, mitä jos on tullut käytettyä jotain lihaksia paljon, on tehnyt jonkun treenin tai jotain tiettyä toistoliikettä paljon, lihakset tulee kipeäksi. Niin sitä tarkoittaa tämä DOMS. Se esiintyy normaalisti noin vuorokausi-2 sen kovan rasituksen jälkeen. Sen aiheuttaa, eli tämän kivun aiheuttaa lihaksen mikrovaurio, turvotus, aineenvaihduntatuotteiden kertyminen ja tulehdusreaktio. Kaikki nämä yksinäänkin, mutta sitten myös yhdessä. Ja tämä on siis semmoista normaalia rasituksen jälkeistä kipua. Eikä tarkoita mitään lihasvammaan liittyvää kipua, eli se on eri asia. Ja sitten myöskin se, mitä treenin aikana ehkä tulee kipua, sen jonkun liikuntasuorituksen aikana, mitä tulee kipua, niin tämä ei ole myöskään se asia, vaan tämä on se viivästynyt lihaskipu. Jotkut tykkää siitä tunteesta, kun lihakset tulee kipeäksi, ja se on ihan ok, mutta sitä ei missään nimessä tarvitse tavoitella, kun liikkuu tai harrastaa. Kaikki kehitettävät fyysiset ominaisuudet voi kehittyä ilman, että tulee sitä lihaskipua. Voima, lihasmassa, nopeus, ketteryys, tasapaino. Kaikki voi kehittyä
vaikka ei tulisi sitä DOMSia, sitä viivästynyttä lihaskipua. Eli vaikka sitä tulee, se on ok, ja varsinkin jos niin kuin tykkää saada sen treenin tunteen, niin mikäpä siinä, mutta se ei tarvitse missään nimessä olla sellainen tavoiteltava asia. No tässä oli näitä ehkä, että mitä ei pitäisi tuntua rasituksen jälkeen. No miltä kuuluu tuntua liikkumisen jälkeen? No lyhyt vastaus, että hyvältä pitäisi tuntua. Mielen pitäisi olla virkeä. Toki keho voi olla väsynyt, mutta ei semmoinen lamaantunut kuitenkaan, että ei jaksa todella siitä niin kuin loppupäivästä selviytyä. Arkitoimet tuntuu raskaalta, niin se on sitten liikaa. Että pitäisi olla semmoinen hyvä, virkeä olo. Ja tosissaan siinä liikkumisen aikana saattaa tulla semmoista kipua. Mä kirjoitin tähän nyt maitohappopoltetta. Semmoista, että joku lihas siinä kun sitä käyttää, niin se alkaa sattua. Mutta sen pitäisi loppua välittömästi, kun se liikekin loppuu. Eli kun pidät tauon, niin se kipu pitäisi hävitä välittömästi. Eli heti sen liikkumisen jälkeen ei pitäisi olla kipuja. Jos jää paikat särkemään liikkumisen jälkeen, niin sitten jotain tarvitsisi tehdä. Palataan siihenkin vielä. Ja sitten muutama sana vielä niistä kivuista tarkemmin, mitä lihastautia sairastavilla usein on. Tämä on aihe, mihin on vasta hiljattain enemmän herätty. Ja nyt niitä kyllä alkaa löytyä tutkimuksia, missä tutkitaan lähinnä sitä, että kuinka paljon lihastautia sairastavat kärsii kivuista. Vielä ei ole päästy siihen, että no mitä sitten tarvitsisi tehdä. Mutta todettu on, että lihastautia sairastava kärsii kivuista selvästi todennäköisemmin kuin mitä sitten terve verrokki. Tai jos otetaan ihan satunnaisotanta kansasta, ja sitten lihastautia sairastavista otetaan otanta, niin se lihastautia sairastavien porukka kärsii kivuista selvästi todennäköisemmin mitä siitä toisesta porukasta. Ja sitä ei ole tarkkaan selvitetty, että miksi nämä ihmiset kärsii kivuista, mutta kyllä siihen on teorioita. Ja itsekin niin kuin järkeilen asiaa näin, mitä tässä kaaviossa näkyy. Eli siellä on lihastautia sairastava ihminen. Ja lihastauti heikentää tiettyjä lihaksia siellä kehossa. Vähän siitä sairaudesta, diagnoosista riippuen, niin mitkä lihakset siellä heikkenee. Tai sitten voi olla näitä lihassairauksia, mitkä vaikuttaa rasituksen sietoon, tai sitten lihasten kyky rentoutua lihasjäykkyyteen, mutta yhtä lailla ne aiheuttaa vähän samantapaisia näitä oireita siitä eteenpäin. Heikentyneet lihakset rasittuu siitä ihan päivittäisestä elämästä, arkisista toiminnoista normaalia enemmän. Ja sitten myös ne heikentyneitä lihaksia kompensoivat lihakset rasittuu luonnollisesti siinä arjessa normaalia enemmän, kun ne joutuu ottamaan koppia niiden heikentyneiden lihasten hommista. Ja kun heikkoja lihaksia ei pysty samalla tavalla käyttämään mitä normaalisti ja joutuu käyttämään niitä kompensoivia lihaksia, niin ne liikemallit muuttuu. Miten kävellään, miten noustaan portaita, miten noustaan istumasta ylös. Liikemallit muuttuu. Ja siihen käy tämä meidän Lihastautiliiton slogan, mun täytyy kävellä näin. Eli lihastautia sairastava ei voi korjata kävelytyyliään, vaan hänen täytyy kävellä sillä tyylillä, kun hän kävelee. Sitä lihasheikkoutta, jonka sairaus on aiheuttanut, niin sitä me ei pystytä korjaamaan. No sitten kaikki nämä edellä mainitut asiat aiheuttaa sitä, että lihaksiin tulee sitä ylikuormitusta. Jo ihan siitä päivittäisestä elämästä. Ei edes ajatella, että tehdään mitään treeniä tai välttämättä mitään erityistä harrastusta nyt pidetä mielessä, vaan ihan siitä päivittäisestä elämästä. Liittyy siihen sitten
työssäkäymistä tai mitä vaan. Lihakset ylikuormittuu. Lihakset kiristyy, kun ne liikemallit muuttuu, ja myös se lihasten ylikuormitus aiheuttaa sitä, että lihakset kiristyy. No sitten kun lihakset kiristyy, se aiheuttaa sitten myös sitä, että nivelet jäykistyy, tulee nivelkontraktuuria. Ja yhtä lailla taas ne muuttuneet liikemallit, vaikkapa muuttunut kävely, saa aikaan sitä, että tietyt liikkeet siellä nivelissä jää vähäisiksi ja nivelet alkaa jäykistyä tiettyyn suuntaan. Ja sitten, jos niveliin tulee jäykistymiä ja siellä oli niitä lihaskireyksiä lisäksi, niin se saattaa aiheuttaa sitten virheasentoja. Esimerkiksi alaraajoihin, kampurajalkavirheasentoa tai polvien voimakasta yliojennusta tai selkään voimakasta lordoosia, eli tätä notkoasentoa tai sitten skolioosia esimerkiksi. Ja kaikki nämä edellä mainitut yhteensä voi aiheuttaa niitä kipuja. Ja usein ne kivut on juuri siihen liikkumiseen yhteydessä. Eli sellaista kipua, että siinä liikkuessa saattaa tuntua kipua ja sitten se jää kipeäksi vielä sen liikkumisen jälkeenkin. Ja usein se on vielä niin, että sitten taas entistä herkemmin kun lähdet liikkumaan, niin entistä nopeammin se kipu tulee sieltä taas sitten uudestaan. Kivun paikka vaihtelee ihan täysin sen myötä, millaista se liikkuminen on, mitkä lihakset siellä joutuu koville, mitkä nivelet joutuu koville. Mutta periaatteessa tämä lihastautia sairastavan ihmisen kipu, mitä se tavallisesti on ja tyypillisimmin on, vaikka meidänkin vastaanotolla, niin se on periaatteessa ihan tämmöistä tavallista tuki- ja liikuntaelinkipua, eli ne kudokset kärsii siitä ylikuormituksesta. Terveellä ihmisellä fysioterapeutti hoitaisi asiaa niin, että katsotaan, että no miten sä kävelet, tai miten muuten liikut, että hetkonen, huomaatko, jalat onkin tuossa asennossa, täytyykin korjata sitä, opetellaan uudestaan joku uusi tapa liikkua. Mutta lihastautia sairastavalla se ei onnistu, koska juuri käytin läpi, että mun täytyy kävellä näin. Niin sitten me käytetään muita keinoja. Todennäköisesti ongelmaa ei pystytä täysin poistamaan, mutta me koitetaan lievittää kaikin mahdollisin keinoin. Ja sitten ohjataan myös asiakkaita niihin omiin palautumiskeinoihin ja kivun lievittämiskeinoihin. Ja nämä menee vähän, tuossa on asioita tietysti, mitä ihminen tekee itse, mutta myös fysioterapia vähän linkittyy näihin palautumiskeinoihin. Et fysioterapiassa voidaan paljon tukea sitä lihastautia sairastavan palautumista. No se uni oli ykkösasia sen palautumisen kannalta, se oli siellä terveysliikuntasuosituksissakin jo. Ja sitten ihan fyysinen lepo, eli tarkoittaa muuta kuin nukkumista, eli menee lepoasentoon, sellaiseen asentoon, missä ne lihakset pystyy päästämään ihan rennoiksi. Jos selkä esimerkiksi oireilee, niin hakee sellaisen lepoasennon, missä se selkä ei oireile, missä tuntuu, että saa hyvän lepoasennon. Ja sitäkin kannattaa käyttää, eli toisin sanoen tauottaa sitä kuormitusta, eli ottaa lepotaukoja sinne väliin. Tai ainakin sitä asennon vaihtelua, jos vaan suinkin pystyy. No venyttelyllä ei itse asiassa ole vaikutusta sen palautumisen kannalta suoraan, mutta venyttelyllä on paljon muita hyödyllisiä vaikutuksia siihen toimintakykyyn. Ja niin kuin vaikka jos mä palaan vielä tähän kaavioon, niin venyttelyllähän voidaan vaikuttaa lihaskireyksiin tai sitten sinne niveliin, nivelten jäykistymisen estämiseen. Eli sinällään venyttely on hyvin tärkeä asia, mutta venyttely ei välttämättä nopeuta sitä, että jos on tullut kovaa rasitusta, niin venyttelyn avulla ei välttämättä tehosteta sitä palautumisprosessia siitä rasituksesta. No sitten yksi iso asia, mitä fysioterapiassakin me käytetään, on ihan se lihasten käsittely, eli niiden ylikuormittuneiden lihasten käsittely, hieronta tai faskiakäsittelyjä voi olla monenlaisia tai niihin voidaan käyttää jotain välineitä, mutta sanoisin, että kaikkea kannattaa kokeilla ja kaikesta voi olla apua, kunhan niihin lihaksiin saadaan sitä vaikutusta.
Eli sen voisin vielä selostaa, että se on eri asia, jos lihas on kireä tai jos lihas on jännittynyt. Et lihas on kireä silloin, jos nyt otetaan mun hauis tässä esimerkiksi, jos se ei veny sinne täyteen pituutensa, vaan se jää vajaaksi, niin silloin se lihas on kireä. Mutta silti se ei välttämättä ole jännittynyt, se voi olla niinku, rento, mutta se on vain kireä, eli siinä ei ole sitä täyttä liikelaajuutta. Tai sitten se voi olla jännittynyt, eli se jää semmoiseksi, vaikka se on ihan lepoasennossa jossain rentona, niin se voi jäädä semmoiseksi kovan tuntuiseksi se lihas. Ja silloin se yleensä kertoo siitä, että sitä lihasta on kuormitettu paljon. Ja siihen jännittyneisyyteen, se voi silloin siis, vaikka se on jännittynyt, se voi venyä täysin ääriasentonsa, mutta se on semmoinen pinkeä. Ja siihen jännittyneisyyteen auttaa nimenomaan se lihasten käsittely, eli silloin pitää mennä sinne lihakseen käsiksi, niin kuin sanoin, käsin tai terapeutin käsin tai jollain välineellä, mitä sitten voikin käyttää apuna. Ja sitten siihen kireyteen taas sitten toimii se venyttely. Eli siihen sitten yritetään saada sitä liikettä lisää sinne lihakseen. Kompression käyttö ja turvotuksen ehkäisy saattaa myös edistää palautumista. Eli aina se aineenvaihdunta toimii siellä kudoksissa tehokkaammin, jos ei ole turvotusta, eli jos ei sinne ole kertynyt nestettä. Niin sen puolen, mitä paremmin sen turvotuksen saa pidettyä aisoissa, niin sitä paremmin ne lihaksetkin palautuu siitä kuormituksesta. Eli se turvotuksen hallinta voi olla yhtä tärkeä palautumiskeino, mitä nämä muutkin. No sitten lisäksi vielä tämä kuormituksen jaksotus ja ylikuormituksen välttäminen, mistä jo sanoinkin siitä, että lisää niitä lepotaukoja sinne päivään. Tai jos tietää, että on joku fyysinen suoritus, mikä pitää tehdä, vaikkapa imurointi, niin tauottaa sitä. Et jos pystyy välttämään sitä ylikuormitusta, eli siihen, että menee aivan äärimmilleen, niin sitä nopeammin sitä palautuu siitä kuormituksesta. Eli jos ottaa pienissä erissä ja lepää välissä, niin pystyy todennäköisemmin tekemään sen toiminnan loppuun, kuin että yrittää väkisin sen kerralla kaikki tehdä. Siitä ylikuormituksesta, eli siitä totaalisesta tiltistä palautuminen kestää sitten taas kauemmin. Ja sitten myös fysioterapiassa paljon ainakin keskustellaan asiakkaiden kanssa siitä, miten sitä kuormitusta voisi keventää sitten apuvälineiden kanssa tai hyödyntämällä avustajaa. Ja tästä on myös hyvin yksilöllistä, miten ihmiset asian kokee. Ja mielestäni pitää jokaista, nyt ajattelen asiakkaita, kuunnella ja ymmärtää siinä, että mitkä asiat he kokee itselleen merkitykselliseksi. Et jos he ajattelee, että se, että pääsen itse käymään kaupassa, se on nyt se niin kuin kaikkein tärkein juttu, niin sitten säästetään mieluiten paukut siihen, että se onnistuu, ja voisiko sitä arkea keventää sitten jostain muualta, juuri vaikka niillä apuvälineillä, tai sitten, että suosiolla ottaa sitä avustajan apua käyttöön sitten muissa toiminnoissa. Ja vaikka avustajankin käyttöä ei pidä ajatella vaan niin, että no tätä asiaa mä en pysty tekemään, tarvitsen siihen avustajan, vaan avustaja voisi hyödyntää jo ennen kuin tulee se raja vastaan, että tätä mä en pysty ollenkaan tekemään. Eli voisi ajatella niin, että jos päivän aikana mun pitää nyt pystyä käymään suihkussa, tekemään ruokaa ja lenkittämään koira, niin sitten, mutta ne ei kaikki vaikka onnistu sen yhden päivän aikana, voimat ei riitä kaikki niihin, niin sitten, että miten niitä keventää, että pystyt jo käymään suihkussa, pystyt tekemään ruokaa, pystyt lenkittämään koiran, jos ne arvioidaan näin yksittäisinä toimintoina, mutta sitten kun ne laitetaan kaikki nippuun ja ne kaikki pitäisi tehdä saman päivän aikana, niin homma voikin olla mahdoton. Niin siihen miettimään sitä avustajan käyttöä, että no, voisiko avustaja tai niitä apuvälineitä
käyttää näissä toimissa, vaikka periaatteessa pystyt tekemään ne asiat ilmankin, mutta se, että kevennettäisiin sitä kuormituksen kokonaispottia näillä keinoin. Ja apuvälineistä myös käydään usein asiakkaiden kanssa pitkiäkin keskusteluja siitä, miten monet ajattelee, että no, nyt kun jos mä joudun siirtymään käyttämään rollaattoria, niin siinä mä sitten olen, enkäpä pääse siitä rollaattorista eroon. Vaan ennemmin mä yritän tuoda sitä näkökulmaa esille, että jospa nyt tässä asiassa käytät rollaattoria, niin sitten sä pystyt käymään siellä postilaatikolla ilman. Ettei se olisi niin ehdoton se raja, vaan että siitä saa oikeasti lisää voimia, kun ottaisi pikkusen kevennystä mukaan sinne jokaisen päivään, vaikkapa niiden apuvälineiden kanssa. No sitten, jos palataan sen verran siihen terveysliikuntasuositukseen. Mua aina vähän mietityttää näyttää sitä terveysliikuntasuositusta lihastautia sairastaville, koska mun kokemuksen mukaan lihastautia sairastavat he kyllä haluavat liikkua. Että ennemmin heitä just pitää ohjata sen palautumisen kanssa. Ongelma on se just heillä, että he ei pysty liikkumaan sillä tavalla kuin he haluaisivat tai niin paljon kuin he haluaisivat. Heille on aivan turha paasata siitä, miten paljon pitäisi liikkua. Päinvastoin, ennemmin käydään läpi sitä, miten kuormittavaa se arki on ja miten paljon pitäisikin palautua. Niin en niin kuin missään nimessä paasaa siitä kenellekään, että nyt pitäisi liikkua kyllä. Niin kuin, jos sairaus aiheuttaa tietyt rajoitteet, niin tietyt asiat ei vaan välttämättä onnistu. Osan liikunnan hyödyistä voi saavuttaa myös passiivisella liikkeellä, eli vaikka mitä fysioterapiassa voidaan tehdä, tai sitten mitä ehkä avustaja tai läheinen voi auttaa tekemään. Nivelten liikkuvuutta ja sitä lihasten joustavuutta, lihasten venyvyyttä, sitä voidaan hyvin ylläpitää ja jopa lisätä sitten passiivisella liikkeellä, eli toisen tekemällä liikkeellä. Ja sama juttu siellä keuhkojen alueella, eli keuhkojen venyvyyttä, keuhkojen joustoa, elastisuutta voidaan ylläpitää passiivisella liikkeellä. Eli vaikka ei itse saisi niitä keuhkoja vedettyä täyteen omin voimin, niin sitten manuaalinen ventilaattori, eli tämä hengityspalje siihen avuksi, niin sen kanssa saadaan kyllä pidettyä sitä keuhkojen joustokykyä yllä. Mutta sydän- ja verenkiertoelimistö ja lihakset tarvitsee aktiivista liikettä, jotta saadaan niitä liikunnan terveyshyötyjä niille sitten aikaiseksi. Mutta se passiivinen liike ei missään nimessä ole turha asia. Passiivinen liike voi myös siihen lymfanestekiertoon tehostaa lymfanestekiertoa, eli esimerkiksi joku jalkojen passiivinen liike, jos on vaikka semmoinen polkulaite olemassa, mikä passiivisesti pyörittää jalkoja, niin sekin toimii oikein hyvin. Fysioterapiasta. Sanoin, että, mä palaan siihen vielä myöhemmin, eli fysioterapian varmasti suurella osalla on jonkinlainen kokemus fysioterapiasta. Fysioterapian tarkoitus on vahvistaa ihmisen fyysistä toimintakykyä tai ainakin ylläpitää ihmisen fyysistä toimintakykyä. Ja se voi sitten tarkoittaa tosi monta eri asiaa. Ihan siitä tilanteesta riippuen ja siitä ihmisestä riippuen. Ja vaikka on se sama ihminenkin, niin se voi todella siis eri päivinä tarkoittaa eri asiaa. Jossakin tilanteessa jonkun ihmisen kanssa se voi tarkoittaa sitä, että pitää tehdä sitä fyysistä harjoittelua, pitää kuormittaa, pitää rasittaa tai pitää motivoida liikkumaan tai harjoitellaan jotain uutta taitoa. Tai sitten toisessa tilanteessa se voikin tarkoittaa just sitä, että ohjataan siihen palautumiseen, tehdään asioita sen palautumisen eteen, kehonhuollon eteen, rentoutumisen eteen. Tai sitten se voi olla myös niin semmoinen psyykkinen vaikutus sillä fysioterapialla, eikä sitäkään pidä väheksyä.
mikä merkitys sillä on sen ihmisen psyykkeelle. Asioita, mitä me voidaan sille psyykkeelle tehdä fysioterapiassa, on erityisesti semmoinen pystyvyyden tunteen vahvistaminen. Eli haetaan asioita, mistä se ihminen saa onnistumisen kokemuksia. Se on aika iso merkittävä asia, että voi kokea pystyvänsä johonkin asiaan. Ja se voi tarkoittaa sitten jotain harjoittelua, jotain liikettä, mitä tehdään, tai vaikka se olisi avustettuakin liikettä, mitä tehdään, kunhan ihminen saa kokemuksen sitä, että hei, mä pystyin tähän. Jolloin sen harjoituksen tavoite ei ole suoranaisesti kehittää mitään fyysisiä ominaisuuksia, vaan saada ihmiselle se tunne, että minä pystyin tähän. Eli taas on täysin yksilöllistä se, millaista se just sun fysioterapia pitäisi olla. Ja se voi omalla kohdallasikin vaihdella todella käyntikerrasta toiseen. Ja hyvä fysioterapeutti osaa kuulostella teidän voinnin ja sen, että mitä kullakin hetkellä tarvitaan. Tarvitaanko motivointia, aktivointia vai tarvitaanko siihen palautumiseen apuja. Ja sitten tämä, mitä sanoin, että miltä pitäisi liikunnan jälkeen tuntua, silloin piti tuntua hyvältä, niin kyllä myös fysioterapiakäynnin jälkeen pitäisi tuntua hyvältä. Se on sitten meidän moka, jos ei tunnu hyvältä, ja siitä toivottavasti otetaan opiksi. Itse fysioterapia voi tuntua epämiellyttävältä, raskaalta tai kivulialtakin. Mutta sen terapian jälkeen sanoisin, että välittömästi sen terapian jälkeen olon pitäisi olla hyvä. Ja se on terapeutin vastuulla, toki myös asiakas on siinä vastuussa, että tuo esille ne omat tuntemuksensa, mutta terapeutin pitää suunnitella se terapia niin, että jos tietää, että tämä ihminen ei kestä, tälle tämä määrä rasitusta on liikaa, niin sit siihen pitää oppia, että tämä on liikaa, tehdään tämän kanssa kevyemmin. Tai tämä asiakas ei tykkää siitä, että tulee hiki, tämä on hänelle liikaa, kun taas toinen rakastaa sitä, että tulee hiki. No sitten ryhmämuotoinen fysioterapia. Mulla ei ole siitä itsellä kokemusta, en ole toteuttanut ryhmämuotoista fysioterapiaa, mutta siinähän toteutetaan terapeuttista harjoittelua. Terapeuttinen harjoittelu on osa fysioterapiaa, eli kaikki, missä sitä ihmistä itse aktivoidaan tekemään, on osa terapeuttista, tai on terapeuttista harjoittelua. Toki voidaan tehdä avustetusti, mutta harjoitellaan jotain kuitenkin. Niin ryhmämuotoisessa fysioterapiassa se harjoittelu on se ykkösjuttu, mitä siinä tehdään. Toki voidaan ryhmässä tehdä rentoutumisharjoituksiakin, mutta edelleen tehdään jotain ohjattua harjoitteita. Ryhmämuotoisessakin fysioterapiassa kyllä pyritään huomioimaan osallistujat ihan yksilöllisine tarpeineen, yksilöllisine rajoitteineen, ja hyvän terapeutin kyllä pitäisi tuntea sitten asiakkaansa ja heidän sairautensa. Mutta ryhmämuotoisessa fysioterapiassa ei voida olla kiinni jokaisessa osallistujassa, eli silloin sieltä jää se manuaalinen terapia pois, eli kaikki se, mitä terapeutti asiakkaaseen koskien tekee, eli vaikka passiivisia venytyksiä, eli terapeutti tekisi venytyksiä puolesta, tai sitten kaikki käsittelyt ja myös fysikaaliset hoidot, mitkä tarkoittaa sähkö-, lämpö-, kylmähoitoja. Ja tähän nostin esille tämän, että moni lihastautia sairastava tarvitsee niitä manuaalisen terapian keinoja sen palautumisen tukemiseksi. Eli kyllä mun kokemus, niin kuin sanoinkin, lihastautia sairastavista on, että he haluaa liikkua, haluaa tehdä. Toki voidaan sitten ohjata sellaisia juttuja, että jos siellä jää toiset lihakset kokonaan kuormittamatta ja vain niitä tietyllä tapaa kun liikkuu, niin tietyt lihakset rasittuu hirveästi ja jotkut toiset sitten taas vähemmän, niin voidaan ohjata harjoitteita sitten niille,
ei saa normaalissa elämässä niin paljon harjoitusta, mutta kyllä sit myös paljon pitää keskittyä siihen, miten me saadaan palautumaan rasituksesta ne lihakset, joita jatkuvasti päivittäin käyttää ja jotka kärsii siitä ylirasituksesta. Lisäsin vielä, että entäs etäterapia, koska sekin on vähän nouseva trendi, varsinkin näin korona-ajan jälkeen. Etäterapiaa suositaan yhä enemmän. Etäterapia on myös mahdollista Kelan kuntoutuspäätöksissä, että terapian voi toteuttaa etänä. Lihastautia sairastavien kohdilla en näe siinä kovin suurta potentiaalia. Toki sellaisia satunnaisia ohjauskäyntejä, ohjaus- ja neuvonta, etäterapiakäyntejä voidaan tehdä, jolloin sitten just ohjataan, että mitä se asiakas tekee itse siellä kotona, tai jos hänellä on avustaja tai läheinen, että mitä se avustaja tai läheinen voi tehdä asiakkaan kanssa. Mutta etäterapiassa luonnollisesti myös on se manuaalinen terapia pois pelistä. Joo, eli mitään suoraa vastausta ei tullut siihen, että miten löytää liikkumisen ja palautumisen tasapaino, mutta toivottavasti saitte vähän hajua sitä, miten kuulostella sitä omaa jaksamista, omaa kuormittumista siinä päivittäisessä elämässä. Ja pyytäkää ehdottomasti sitten ammattilaisen apua, jos teillä vaan on vaikka fysioterapiakontakti tai muu terveydenhuollon kontakti niin siihen, että tuntuu, että nyt lihakset kuormittuu tästä asiasta liikaa, mitä siihen voisi olla avuksi. Onko se sitten se terapeutti, joka käsittelee lihaksia, tai onko se joku apuväline tai avustaja tai kaikki yhdessä. Kiitoksia. Minun osio olisi tässä. Kiitos Nooralle vielä mielenkiintoisesta luonnosta ja nyt sitten luvattu noin 10 minuutin tauko ja palataan sen jälkeen asiaan. Ja silloin puheenvuorossa on Iita ja Heini. Lihastautiliitto tarjoaa apua ja tukea lihastautia sairastaville henkilöille ja heidän läheisilleen. Tärkeimpiä toimintamuotoja ovat erilaiset neuvontapalvelut sekä kurssitoiminta. Lihastauteihin liittyvissä asioissa neuvoa antaa Kysy lihastaudeista -puhelinpalvelu. Asiantuntijamme auttavat myös kuntoutus-, koulunkäynti-, opiskelu- ja työelämä- sekä sosiaaliturva-asioissa. Turun keskustoimistolla työskentelee 3 lihastautia sairastavien erityistarpeisiin perehtynyttä fysioterapeuttia. Lihastautiliitolla on 3 aluetyöntekijää, joiden alueet kattavat koko Suomen. 12 paikallisyhdistyksen toimintaan kannattaa tutustua ja osallistua. Lihastautiliitto pyrkii myös parantamaan lihastautia sairastavien asemaa yhteiskunnassa. Otamme kantaa lakialoitteisiin ja vaikutamme muihin lihassairauden kannalta merkittäviin asioihin. Lisätietoa löydät verkkosivustoltamme www.lihastautiliitto.fi. Tervetuloa takaisin seuraamaan Lihastautiliiton kuntoutuswebinaaria. Seuraavaksi ääneen pääsee kokemuspuhujat Iita ja Heini. Ja Heini aloittaa. Moikka, mun nimi on tosiaan Heini ja ihan ekana haluaisin Nooralle tuonne takariviin välittää suuret kiitokset ihanasta luennosta. Heräsi hirveästi ajatuksia myös oman kuntoutuspolun varrelta siitä. Ja tosiaan mulla on semmoinen lihastauti kuin myotonia congenitta, eli suoraan suomennettuna synnynnäinen lihasjäykkyys. Ja se on vähän semmoinen näkymätön sairaus, eli ei juurikaan näy päälle päin. Mulla se näkyi sillä tavalla, että mä olin aika kömpelä lapsena ja sitten kaatuilin ja putoilin, esimerkiksi kertaalleen putosin kallioilta ja sitten muutaman kerran bussista suoraan naamalleni ilman mitään suojarefleksejä. Ja sitä kautta sitten
äiti ja isä laittoi mut tutkimuksiin ja multa löytyi tämä myotonia congenitta silloin, kun mä olin 9-vuotias. Ja silloin tästä sairaudesta tiedettiin vielä vähemmän kuin nykyään. Ja silloin ajatus oli se, että kun on oiretta vähän niin kuin hillitsevä tai poistava lääkitys, niin se riittää ja sitten on sairaushoidossa. Ja sillä ajatuksella menin itsekin sitten tuonne 30-vuotiaaksi asti, kun ei se kuitenkaan sairaus sillä tavalla näy päällepäin, niin en osannut silleen itsekään oikein ehkä suhtautua siihen. Ja 30-vuotiaana sitten loppuvoimat kertaheitolla. Noora, kun tuossa puhui paljon palautumisesta, niin sit silloin en ole siihen mennessä ollut osannut oikeastaan niin kuin minkäänlaista tai mitenkään huomioida semmoista niin kuin erityistä palautumista elämässä, että olin vaan vaatinut itseltäni samaa kuin muutkin työelämässä ja vapaa-ajalla ja semmoinen normaali suorempi palautumisen tarve jäi kokonaan niin kuin huomiotta. Ja 30-vuotiaana mä sitten jouduin jäämään pois työelämästä ja olin muutaman vuoden ihan kokonaan poissa töistä. Ja silloin löysin Lihastautiliiton silloiselle Tyyne-kurssille, joka oli tämä nykyistä Pysytään töissä -kurssia edeltävä kurssimuoto. Ja siellä mulle sit oikeastaan aukesi tämä tämmöinen kokonainen niin kuin uusi maailma kuntoutuksesta ja kaikesta siihen liittyvästä. Ja siellä kurssilla sain paljon apua siihen, että haettiin mulle sit Kelalta toi nykyään vaativan lääkinnällisen kuntoutuksen nimellä menevä fysioterapia. Ja siitä oikeastaan alkoi sit se mun kuntoutuspolkuni. Mä olin muutaman vuoden ajan kyllä käynyt satunnaisesti omalla rahalla fysioterapiassa ja huomannut, että se auttaa. Ja tämä Noorankin puhui tästä manuaalisesta käsittelystä paljon ja siitä, että tästä lihasjännittyneisyyttä poistetaan sitten tai pystyy niin kuin helpottamaan fysioterapeutin käsittelyllä, niin sen olin huomannut tosiaan silloin jo kyllä, että se mullekin toimii. Mutta se antoi helpotuksen vaan ehkä viikoksi ja ei sitten kuitenkaan itse maksavana ollut mahdollista käydä viikon välein sentään fysioterapiassa. Ja sitten kun pääsin Kelan fysioterapian piiriin, niin sitten se tietyllä tavalla muuttui se fysioterapian luonne. Et ensi alkuun oli manuaalista käsittelyä ehkä vielä enemmän niin, että sai tilanteen edes sellaiseksi, että pystyi tekemään mitään omaharjoitteita. Ja sitten siinä vaiheessa, kun päästiin sitten harjoittelemaankin fysioterapeutin kanssa tekemään ihan tällaista toiminnallista harjoittelua, niin muistan, kun fysioterapeutti aloitti sen sillä, että kysyi multa, että jaksanko mä polkea kuntopyörää 5 minuuttia. Ja mä kun olin tottunut vaatimaan itseltäni samaa kuin perusterveet ja verenmaku suussa jumppaamaan tuolla saleilla ja jumpissa, niin muistan, kun mun ensireaktio oli silleen, että no todellakin, ja kyllä mä pystyn vaikka puoli tuntia veivaamaan sitä kuntopyörää. Ja siitä lähti sitten pikkuhiljaa sen opettelu, että ei se oikeastaan se kuntoutus ole sitä, että hampaat irvessä verenmaku suussa viimeisillä voimillaan vedetään sitten siellä kuntopyörällä. Ja alusta asti mun silloinen fysioterapeutti alkoi sit tosiaan opettaa mulle vähän tällaista lempeämpää lähestymistapaa ja sitä, että tehdään muutama toisto jotain vatsalihasliikkeitä ja tehdään ne, kun ne tekee oikein ja laadukkaasti, niin että se riittää. Ja mä olin aluksi tosi skeptinen siitä. Ja toi Nooran luento toi hirveästi muistoja kyllä siltä aikakaudelta sen takia, että mä silloin ajattelin, että ei se voi riittää, että tekee joku 2 vatsalihastoistoa. Mutta kas kummaan vuoden kohdalla siitä 2 vatsalihastoistosta oltiinkin päästy siihen, että pystyin sitten ainakin kuntotestissä tekemään jo 16, vaikka alkuun se oli se lukema 2. Ja mikä ehkä vielä merkittävämpää oli se, että niin olin alkanut hahmottaa sitä, että miten mä pystyn käyttämään mun kroppaa taloudellisemmin ja sitten niin kuin paremmin tai silleen niin kuin tarkoituksenmukaisemmin. Ja sitten mä muistan siis silloin, kun mä Kelan fysioterapiaa, sitä säännöllistä fysioterapiaa aloittelin, mä siis kävin alkuun 1,5 kertaa viikossa fysioterapiassa silloin, niin me oltiin sattumalta oltu Tallinnassa just vähän ennen sitä ja mä muistan, että kun me mentiin autolla Tallinnan vanhan kaupungin porttien luokse ja siitä oli tarkoitus kävellä tonne ravintolaan, semmoinen 100 metrin matka, niin mä muistan, kun mä niinku suunnilleen itkua tuhersin siellä, että kun se sattui niin paljon, mä en pystynyt kävelemään sitä 100 metriä kunnolla.
Ja sitten siinä vaiheessa, kun vuosi oli takana tätä lempeämpää lähestymistapaa, niin satuttiin olemaan uudelleen Tallinnassa ja muistan, kun mä kävelin ympäriinsä siellä vanhaa kaupunkia niin kun ilman, että juurikaan lihaksista tuntui ainakaan samalla tavalla, että olisi alkanut silleen itkettää, niin se semmoinen kombinaatio mulla, mikä alkoi toimimaan, oli juurikin se, että kerran viikossa parissa niin sitä Nooran kuvaamaa jännittyneisyyttä poistettiin lihaksista sitten taas manuaalisella käsittelyllä ja sitten kerran viikossa tehtiin niin kuin harjoitteita niin, että mäkin opin sitten vähän hallitsemaan mun kroppaani vähän toisella tapaa kuin mitä aiemmin olen hallinnut. Siitä on nyt 10 vuotta, kun mä pääsin sen Kelan kuntoutuksen piiriin, joten 10 vuoden ajan, niin kun mä tuossa palasin muistoissa ja niin kun muistiinpanoissa taaksepäin siihen, millaista se oli silloin ekan vuoden kohdalla, niin huomasin, että itse asiassa tavoitteet on täysin samat noin niin kuin isossa mittakaavassa edelleenkin. Mä opettelen niin kuin huomioimaan palautumisen ja niin kuin antamaan sille aikaa enemmän. Mä edelleenkin opettelen tekemään rauhallisemmin ja mä edelleenkin opettelen hallitsemaan mun kroppaa paremmin, mutta valtavan eri lähtökohdista. Et sen 10 vuoden aikana on päässyt ihan hirveästi eteenpäin ja koko ajan niin kun jaksan paremmin ja pystyn paremmin ja olen uskaltanut ja oppinut ottaa niitä apuvälineitä ja avustajaa käyttöön niin, että pystyy hallitsemaan sitä arjen kuormitusta ihan toisella tapaa. Niin kuin elämä on tosi erinäköistä kuitenkin, vaikka periaatteessa paperilla ne niin kuin sanoina ne tavoitteet on edelleen suunnilleen samoja. Silloin kun mä jäin pois työelämästä 10 vuotta sitten, mä olin 2 vuotta kokonaan poissa työelämästä ja sitten sen jälkeen mä pystyin palaamaan fysioterapian avulla niin silleen, että mä teen ensin muutamia tunteja kuukaudessa töitä. Ja sitten pikkuhiljaa siitä se on kasvanut se tuntimäärä ja tällä hetkellä mä pystyn tekemään 40% töitä. Olen nyt 3 vuotta ollut vakituisesti 40% työssä ja se on mulle se maksimi. Eli siis sen enempää en aio edes yrittää, koska se on mulle se, niin kun, minkä avulla mä jaksan sit arjessa tehdä muutakin kuin töitä. Ja se, että mä pystyin palaamaan takaisin työelämään, on kyllä ihan täysin sen ansiota, että mitä fysioterapiassa on tehty ja millaisia niin kuin, mä tykkäsin siitä, kun Noora puhui siitä pystyvyyden kokemuksista, eli millaisia pystyvyyden kokemuksia mäkin olen siellä saanut ja millaista rohkeutta liikkua eri tavalla ja tasapainottaa arkea eri tavalla ja näin. Niin se on kyllä ollut ihan fysioterapian ansiota oikeastaan. Mä luulen, että mä alan siirtää pikkuhiljaa palloa Iitalle, koska nimittäin nyt äkkiseltään en enää tiedä, että mitä viimeisestä 10 vuodesta sanoisin. Selvä homma. Elikkä mä olen siis Iita ja no niin, täältä kuuluukin mun vierestä vähän tämmöistä rapsutusta. Mulla on avustajakoira mukana, ettei kannata ihmetellä, jos täältä jotain, tai mä silitän täällä koiraa samalla kun mä puhun. Mutta mä sairastan lantio- ja hartiaseudun lihasdystrofiaa ja siitä vielä silleen, että mä oon saanut sen alustavan diagnoosin jo 4-vuotiaana. Elikkä mä oon kävellyt, mutta vähän kaatuillut ja sitten mulla on vanhemmat vähän katsellut sitä, että mikä on juttu. Ja sitten se selvisi, että jotain on, että joku lihasdystrofia ja sitten se on tässä vuosien varrella se on tarkentunut tarkempaan diagnoosiin asti. Ja koska kyseessä on kuitenkin etenevästä lihassairaudesta, niin mä oon joutunut myös, mä olen silloin teini-iässä, niin mä olen kävellyt ja polkenut pyörää ja kiipennyt portaita, mutta näin keski-ikäisenä mä olen ottanut sit jo pyörätuolin käyttöön. Ja pyörätuoli on tullut mulla käyttöön nyt semmoinen 6 vuotta sitten ja samaan aikaan mulla tuli tämä avustajakoira Pentu, minkä mä oon kouluttanut itselleni. Ja Noora puhui just niistä jaksamisista kovasti, että paljonko jää resursseja mihinkin, niin kyllä mä sanon, että pyörätuoli oli mulle se aika käänteentekevä
kohta mun elämässä, että mä ymmärsin, että sillä pääsee, että mä kutsun sitä rallipeliksi aina välillä, että sillä pääsee lujaa. Mä nautin, että mä voin mennä eteenpäin ja kovalla vauhdilla. Mutta koira tuli myöskin siinä sitten, niin kun palasin koiraharrastajaksi, niin sitten on saanut koiran kanssa liikkua ja se on ollut mulle äärettömän tärkeää ja se tuo sitä jaksamista paljonkin. Mut se, että miten mä jaksan, niin mä oon saanut jo lapsuudesta asti sitä kuntoutusta ja fysioterapiaa säännöllisesti. Ja mä rupesin oikein niin kuin miettimään, että milloin mä niin kuin muistan, että mä olisin käynyt ekan kerran fysioterapiassa, niin mä oon ollut joku alakouluikäinen tai jopa nuorempi. Ja olen käynyt silloin, en muista määriä miten on käynyt, mutta on käynyt ja se on ollut sitä, että on tehty jotain harjoitteita. Tämmöistä mä muistan sieltä lapsuudesta. Mutta teini-iässä mä olen, tietenkin on ollut vähän se motivaatiopulla esiteini-iässä, että ei todellakaan huvittaisi käydä missään. Ja sitä sitten pohdittiin paljonkin, että miten mua saataisiin sitten fysioterapiaan. Ja mä oon siinä kohtaa tullut Lihastautiliiton fysioterapiaan, eli siitä on yli 30 vuotta aikaa. En varmasti ole ollut helpoin asiakas, semmoinen esiteini-ikäinen, josta ei varmaan ole muuta hirveän kauniita sanoja kuulunut suusta. Ja olen tullut semmoisella asenteella, että mua ei voisi vähempää kiinnostaa tämä. Mutta niin se mä vaan oon käynyt. Käyn edelleen samassa paikassa. Mä oon ehkä joskus kokenut sen myös, että mä oon niin kun saanut aika kiitollinen, että mä oon saanut käydä samassa paikassa myös samalla fysioterapeutilla, joka on nähnyt koko sen kasvun. Musta on tullut aikuinen, mutta myös, että miten se mun sairaus on siinä edennyt. Että hän on, niin kuin, että on pystynyt katsomaan jo se, että kun tulee ovesta sisään, että tänään pitää käsitellä tätä tai tätä manuaalisesti. Että se on ollut semmoinen tosi iso juttu. Ja mä saan siis myös allasterapiaa. Eli mulla on fysioterapia ja allasterapia tällä hetkellä. Kelan vaativana lääkinnällisenä kuntoutuksena viikoittain. Ja se, että siellä jaksaa käydä viikoittain, niin kyllä mä tunnustan, että ei se aina kauhean kivaa ole. Mutta siinä niin kuin korostuu se merkitys, että minkälainen on myös sitten se fysioterapeutin ja asiakkaan suhde. Ja se on tosi tärkeää, että haluaa tulla ja että on kivaa edelleen. Vaikka näin aikuisena mä tiedän, että se kuntoutus on mulle todella tärkeää, niin kyllä mä voin rehellisesti myöntää, että ei se aina ole kiva lähteä aamulla fysioterapiaan. Ja se on, se on tosi tärkeää vaan muistaa huolehtia siitä omasta jaksamisesta ja käydä siellä säännöllisesti fyssarilla, mutta myöskin muistaa, että on päiviä, jolloin pitää muistaa levätä, ettei käy semmoista tilannetta, että kun väsähtää, niin sitten niihin siirtymisiin ja tämmöisiin tapahtuu helposti niitä kaatumisia. Et kyllä tästä joutuu analysoimaan sitä omaa jaksamista aika paljon. Et niistä lepopäivistä pitää muistaa pitää huolta. Ja sitten tässä on myöskin kaikkea kuntoutusta ei saa Kelan vaativana lääkinnällisenä kuntoutuksena, että esimerkiksi lymfaterapiaa en ole saanut enää missään vaiheessa, vaikka turvotusta on, niin sitten on joutunut keksimään niitä muita ratkaisuja myös siihen, että miten sitten sitä turvotusta pystyisi hoitamaan. Heini puhui tuossa, että on käynyt joskus omalla rahalla fysioterapiassa, niin mä oon omalla rahalla hommannut semmoiset painekompressiohousut, mitä mä sitten käytän kotona iltaisin säännöllisesti.
Ja se on niinku semmoinen, mikä on huomattavasti ollut niinku itselle tosi iso apu. Mutta se ei ole mun mielestä oikein, että joutuu itse maksamaan niitä asioita, mitkä helpottaa siihen omaan liikkumiseen ja omaan jaksamiseen. Ei puhuta mistään pienistä summista. Ja ehkä tässä nyt, kun on keski-iän saavuttanut, niin on tosiaan oppinut myös tekemään niin kuin muitakin ratkaisuja, että kyllä tunnustan jo, että mä jumppaan välillä kotona ja venyttelen, ja jota ei kyllä olisi 10 vuotta sitten ehkä tapahtunut. Niin sitä oppii aikuisena ottamaan itsestään vastuuta ja huolehtimaan. Et ehkä se on, kun sairaus etenee, niin joutuu tekemään niitä asioita ja pitämään itsestä vielä niin kuin enemmän huolta. Mutta siinäkin mun mielestä on hyvä sanoa se ääneen, että se ei ole aina kivaa. Että joutuu niin kuin olemaan sen oman sairauden ja niiden asioiden, niin kuin, että sairaus ei pyöri sen pelkän kuntoutuksen ja oman kunnon ympärillä, vaan pitää löytää myös niitä arkeen niitä muita asioita. Että se ei ole pelkästään sitä itsensä kuntouttamista ja sitä omaa sairautta. Ja omalla kohdalla mä sanon, että se on tämä koira, joka täällä pöydän alla on. En tiedä, onko vilattanut kamerassa, mutta se on yksi semmoinen tosi tärkeä asia mun elämässä. Että messi pitää on vähän muutakin tekemistä. Että lähdetään sinne luontoon ja voidaan harrastaa ja tehdä yhdessä juttuja. Tämmönen. Näin. Mä ehkä päättäisin oman puheenvuoroni siihen, että mä epäilen, että meillä on chatissa kysymyksiä vai miten. Me olemme valmiina vastaamaan. Meillä on itse asiassa vain yksi kysymys, josta oletan, että se on Nooralle. Ja se kuuluu, että liittyykö myotonian tai myotonia-tyyppiseen ongelmana turvotus? Puhun vaan omasta kokemuksesta ja asiakkaiden kautta tulleesta kokemuksesta. Mun kokemuksen mukaan ei. Mutta toki siellä voi olla muutakin tekijää, mitkä sitä turvotusta aiheuttaa ehkä vielä sairauden kanssa yhdessä. Mutta niin, siellä voi olla siis jotain tekijöitä, mitkä vielä yhdessä sairauden kanssa aiheuttaa sitä turvotusta. Mä voisin vielä, Iitan kommentti oli oikein hyvä tästä, että se elämä on muutakin kuin se sairaus ja se kuntoutuminen. Se on tosi tärkeää muistaa, että siinä elämässä pitää olla muutakin sisältöä, ettei vaan sukella siihen omaan sairauteensa, vaan että sieltä löytää muutakin panosta, koska se kaikki edistää hyvinvointia eikä vaan se siinä sairauden keskellä pyöriminen. Kyllä. Jos meillä ei tosiaan enempää ole tällä hetkellä kysymyksiä eikä sinne tunnu niitä ilmaantuvan, niin tämä webinaari ilmeisesti on nyt tullut päätökseen ja kiitos kaikille osallistujille ja kiitos teille myös Iitalle, Heinille ja Nooralle. Ja me palaamme asiaan sitten seuraavassa webinaarissa, joka pidetään 16. marraskuuta ja aiheena on parisuhde ja sitä käsitellään pitkäaikaissairauden näkökulmasta. Ja ilmoittautuminen sinne alkaa tässä aivan lähiaikoina. Eli pysykää kuulolla ja tarkkaakaa meidän verkkosivuja. Kiitos.